saapuu, niin voitetaan sielut Herralle ja lauletaan tämä laulu. Ja mä sain Herralta tässä, kun olin rukouksessa vuosia sitten Yllästunturilla ja näytti ihan kivikkoiselta tämä seurakunta ja elämä ja kaikki. Ja kiitos Herra, että sinä annat herätyksen kaipuun meidän sydämeen. Se mullista. Sin voit mut pelastaa, Jeesus, sä yksin voit mut parantaa. Jeesus, anna pyhän henkes mua koskettaa, että elämän virrat sä saat aurinaa. Herätyksen kaipuu, herätyksen kaipuu, on mun sydämessä. Herätyksen kaipuu, herätyksen kaipuu, on mun sielussa. Siunaa nämä tulevat rukouskonferenssit, Herra. Siunaa tämä Päijät-Hämeen rukouskonferenssi. Noustaan ylös ja rukoillaan. Kiitos Jeesus. Sinä olet kutsuva ihmisiä, Herra, läheiseen suhteeseen Jeesuksen kanssa. Kiitos, Herra, tänät pyhän hengen langeta janoisten ylle. Kiitos, Herra, että kaikkina aikoina on ollut janoisia ihmisiä, jotka kaipaa Jumalaa enemmän, jotka eivät tyydy tähän tilaan, mikä nyt on. Vaan he kaipaavat totisesti enemmän, Herraa. Kiitos, että sinä sytytät kaipuun meidän sydämessä. Etsiä Herran kasvoja enemmän kuin koskaan ennen Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinä sytytät tämän janon ja nälän Jumalan puoleen Herran nimessä. Että me emme tyydy siihen tilaan, mikä nyt on Suomessa. Vaan me kaipaamme, Jumala, sinun tuloa tänne Herra Jeesuksen nimessä. Herätyksen kaipuu Jeesuksen nimessä. Kiitos, että sinä sytytät, Herra, Päijät-Hämeen ihmiset, jotka tulee suurin joukoin tähän konferenssiin ja TV:n kautta koko Suomi. Jeesuksen nimessä kiitos, että sinä sytytät rukouksen hengen tässä maassa. Jeesuksen nimessä ja veressä. Halleluja.
Jeesuksen nimessä. Sitten rukoillaan Israelin puolesta. Ja, tässä on, istukaa hetkeksi, niin mä luen tästä vähän näitä rukousaiheita. Yksi on, että rukoilkaa viholliselta tulevia agendoja, vääriä neuvoja eri maiden presidenttien yhtäkkisiä vierailuja aiheuttamia viivytyksiä vastaan Israelissa. Jeremia 38 sanoi, sinä päivänä sanoi Herra Sebaot, minä särjen ikeen niskaltani, katkaisen siteesi, eivätkä he enää palvele vieraita jumalia. Sitten tässä pyydetään rukousta Isaskarin sukukunnan voitelua Israelille. Rukoilkaa Israelin hallitukselle armeijalle Isaskarin voitelua, joka vaikuttaa yli heidän omien inhimillisten ajatusten. Sitten on tänne varoittava uni. Rukoilkaa, että Herra antaa varoitusunia Hamasin johtajille ja jäsenille. Raamattu sanoo täällä Jobin kirjassa, että Jumala puhuu öisessä unessa. Jumala voi puhua, kääntää sitäkin kautta Jumalan valtakunnan voitoksi tämän Hamas ja Israelin välisen sodan. Sitten rukoilkaa okkultistisen suojakilven poistumista. Rukoilkaa, että tämä suojakilvi poistuu niin, että Hamasin terroristeilla menee sekaisin tämä homma. Jumala voi ottaa sen demonisen suojelun pois. Sitten rukoillaan ihme parantumisiin. Rukoillaan vankina olevien ihmisten puolesta, jotka on siellä vangittuna, lähes 200 ihmistä. Ja mitä heille tehdään siellä, emme tiedä. Rukoillaan Gazana Israelin asukkaille vapautusta demonikuninkaiden tyrannista, joka hallitsee Gazaa ja sen ympärillä olevia kaupunkeja Israelin puolella. Ja varjelusta Jerusalemille. Rukoillaan varjelusta Jerusalemille ja temppelivuorelle, ja että Israelin kansa kääntyy Jeesus Messian puoleen. Sehän on se tärkein. Ja sitten, koska Iran, eli Persia, raamatun kielessä on Iran on Persia, on mitä ilmeisemmin sekä Hamasin että Hisbollahin takana, on tärkeää rukoilla tätä sanankohtaa, joka liittyy Eelamiin. Se on osa Iranista, Eelamia. Jeremia 49 sanoo, Herra sanoo, minä murran Eelamin jousen, heidän parhaimman voimansa. Ja minä tuotan Eelamia vastaan 4 tuulta taivaan 4 ääreltä ja hajotan heidät kaikkiin näihin tuuliin. Eikä ole oleva kansa, johon ei tulisi Eelamin karkotettu. Nyt täällä Iranissa on eelamilaisia, jotka on herätyksessä. Ne on tullut 5 miljoonaa uskoa. Ja Herra levittää ne kaikkiin tuuliin, niin sehän tietää maailmanlaista herätystä. Kiitos Jumalalle. Jumala aina kääntää voitoksi nämä hommat, vaikka meistä näyttää tappiolta. Ja minä saatan Eelamin kauhistumaan vihollisensa edessä, niiden edessä, jotka etsivät heidän henkeään. Ja annan onnettomuuden kohdata heitä. Vihani hehkun, sanoi Herra, ja lähetän heidän jälkensä miekan, kunnes heidät lopetetaan. Ja minä asetan valtaistuimen Eelamin ja hävitän sieltä kuninkaan ja ruhtinaat, sanoi Herra. Taikojen lopulla käännän Eelamin kohtalon, sanoi Herra. Ja Jumala haluaa pelastaa nämä tyrannivaltiot, jotka nyt on niin saatanan hallussa, niin Herra haluaa pelastaa ne ihmiset sieltä. Ei Jumala halua tuhota niitä. Sodat on aina tuomion välikappaleita, että ihmiset kääntyisi Jumalan puoleen. Ja rukoilla, että tämäkin sota kääntyy sillä tavalla, että niin juutalaiset kuin nämä Palestiina ja arabit, niin kääntyy elävän Jeesuksen puoleen. Noustaan ylös ja rukoilla. Tulkaas tänne rukoilijoita. Rukoille. Sitten Mikko ja Henri ja Katri. Rukoillaan nyt Israelin puolesta, mitä pyhä henki on. Herra, me voimme kiittämällä kiitämme Herran tästä päivästä. Kiittämällä kiittämme tästä sanomasta, mitkä saamme kuulla. Oh, Jeesuksen nimessä. Herra, me tiedämme, että sinä haluat ratkaista nämä asiat. Oh, Jeesuksen nimessä. Herra Jeesus, ja nämä vihollisjoukot, mitkä siellä on. Herra, me oikein rukoillaan ja pyydetään, että joo, Jeesuksen nimessä. Halleluja. Että ne ruutus ja uupus siellä. Joo, halleluja. Ja kaikki neuvottelu menee oikein
sekaisin siellä heidän keskuudessaan. Joo, Jeesus sanoi Jaakon nykyisen. Aikana, että ne ei pysty mehinkään. Amen, amen, Jeesuksen nimessä, veressä, halli. Voivat, viha, voivat. Ne sinoutut siellä. Ne on uupuneita ja nuhtuneita. Kiitos Jeesus, halleluja. Joo, Henri jatkaa vuosi sitten rukousta. Joo, Herra, kiitos, sinulta tulee apu, Herra. Kiitos, sinä yli kaiken, Herra. Auta tässä tilanteessa. Joo, Jeesus. Sinun tahdossa saa tapahtua. Jeesuksen nimessä, veressä, halleluja. Halleluja. Kiitos Herra Topisesti. Oh, kaikista kansoista pelastajat, näiden puolesta, jotka on täällä Hamasissa ja täällä Hiskolaisissa, näitä, että siihen ilmestyisit heille, Herra. Siihen ilmestyisit heille, siihen vetäisit heitä pelastukseen, Herra. Ja kun he pelastuu, niin he eivät ole enää suhtia, Amen. Vaan he vaan rakastaa juutalaisia. Amen. Ja heillä, että heidänkin joukosta tulee niitä nousemaan. Joo, Jeesuksen nimessä. Jopa näitä johtajia, sä olet sen Hamasin pojankin aikanaan pelastanut, joka on tullut uskoon. Kiitos, ja voimalle vielä näitä johtajiakin, kiitos, Jeesus, ja siellä, että ilmestymään heille. Kiitos Herra, halleluja. Siunaa Messiaanin seurakuntia ja Beit Hallen seurakuntaa, jolle saamme lähettää tämän lahjan nyt tässä. Tänään olemme koolla, Herra, koska he tekevät siellä arvokasta työtä, auttavat näitä, jotka on kotinsa menettänyt ja työpaikan menettänyt ja omaisuuden menettänyt, ei ole mitään. Herra, siunaa Israel Pohtari ja tämän seurakunnan pastori ja hänen poikaansa. Herra, kiitosta tämän ahdingon kautta. Anna ihmisten kääntyä Jeesus Messiaan puoleen, että he pelastuvat Herran nimessä. Ja siunaa tämä lahja, jonka annamme, että he voivat toimia siellä ja auttaa näitä hädässä olevia lähimmäisiä, juutalaisia, Ashdodin kaupungissa ja koko siinä länsirannalla, joka on niin kuin melkein sodan keskellä. Herra, auta sinä, varjele heitä ja auta sitä pastoria, joka poika kuoli siellä sodassa. Kiitosta, lohdutat häntä ja annat lisää armoa ja voimaa koko tälle seurakunnalle ja niille uusille Exodus ihmisille, jotka tulee Ukrainasta, Venäjältä, sinne sodan keskelle, Herra. Kiitosta sinä, Herra, annat heille mahdollisuuden, että he pääsevät integroitumaan siihen kansaan ja saamaan työtä ja asuntoa ja kaikkia. Jeesuksen nimessä, kiitos, Herra, että sinä olet voimallinen auttaja. Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Halleluja. Ja lauletaan tässä Lähde Jumalan pulppuopi. Virta Herran täynnä on, että sielläkin saa Israelissa Jumalan lähteet pulppuota. Istukaa, olkaa hyvä. Ja tämän laulun aikana kannetaan vapaaehtoinen uhrilahja tähän Israelin työtä varten, joka menee lyhentämättömänä tähän Beit Hallen seurakunnalle, jossa me kävimme. Ja yksi meidän matkalaista, meitä oli 30 henkeä siellä matkalla, niin yksi sai oikein sydämelle, että hän rupeaa auttamaan nyt taloudellisesti tätä seurakuntaa, koska he tekevät siellä nyt ihan sitä ruohonjuuritason työtä, että auttavat niitä sodassa kärsiviä ihmisiä. Ja Herra, siunaa tämä lahja, jonka nyt annamme sinulle, rakas Jeesus. Siunaa Israel Pohtaria ja hänen 400 hengen seurakuntaa,
joka on suurin osa näistä Exodus-ihmisistä, Venäjän ja Ukrainan ihmisistä tulleita uskovia, jotka on kääntynyt, Herra, sinun puolesi. Kiitos, Herra, että siellä on juopot ja huumeen käyttäjät pelastunut, ja siellä on muslimit pelastunut ja antanut elämän Jeesukselle. Kiitos tästä seurakunnasta, joka on Israelissa nopeammin kasvava seurakunta. Herra, anna se kasvaa edelleen ja anna Pyhän Hengen voima siihen seurakuntaan, Herran nimessä. Ja siellä monet saa parantua, ihme parantumisen. Sodassa haavoittuneet saa parantua, kun ei mahdu sairaaloihin. Kiitos, että sinä teet ihmeitä tässä seurakunnassa ja koko Israelin maassa. Ja myöskin siellä Kaasassa, jos on hirveä ahdistus. Herra, kiitos, Herra. Anna Kaasa toisen hallinnon alle, Herran nimessä, koska tämä hallinto tappaa omia kansalaisia. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että sinä annat muutoksen tähän vaikeaan tilanteeseen Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Ja kannattaa katsoa TV7 Israelin ja Jerusalemin uutisia. Niin kuin eilenkin, Tarja, sä katsoit, sä osaisit kertoa paremmin sen, kuinka vääristynyttä tietoa Suomenkin yleisradio ja TV antaa Israelin tilanteesta. Ja tämä tiedote, mikä tuli tässä yleistiedotteessa, että Israel ampui Kaasan sairaalan ja 500 kuoli, niin se on valhetta. Ja siinä on perustelut. Kerro. Joo, nyt Israel on tutkinut sitä asiaa. Tuoppa tänne vähän lähemmäs. Niin, kerro vaan. Joo, niin Israel on tutkinut nyt sitä asiaa ja saanut niin kuin pitävät todisteet siitä, että se ei ollut Israelin ammus, joka sen sairaalan tuhos, vaan se oli Hamasin oma, siis väketin laukaisu epäonnistui. Ne raketit oli siinä läheisellä hautausmaalla ja ne raketit putoski siihen sen sairaalan parkkipaikalle, jossa oli Hamasin ammuksia, ja ne kaikki alkoi tietenkin siinä sitten poksahtelemaan ja se tuhoutui koko sen sairaala käyt katsoen. Ja sitten sitä ei tiedetä, että kuinka paljon siellä sitten kuoli ihmisiä. No sehän oli Hamasin ensi ilmoitus, että 500 lasta, niinkö se oli, mutta no se nyt tuskin pitää paikkansa, mutta määristä ei tiedetä. Ja sitten Israel oli vielä semmoinen todiste, että sillä oli, kun nehän kuuntelee näitä viestimiä kaikkia, niin ne oli tallentanut semmoisen viestinvaihdon siellä Hamasin miehet keskenään, puhui siitä, että se olikin heidän oma raketti, eikä Israelin. Joo, ja epäonnistunut. Epäonnistunut laukaisu. Joo. Ja sitten se, että kun ne sijoittaa ne rakettinsa ja kaikki niihin siviilikohteisiin, sairaaloihin, niiden viereen ja koulujen ja kaikkien tämmöisten paikkojen viereen ja käyttää ihmisiä kilpinä. Ja nyt kun sieltä on Israel on käskenyt tyhjentää niin kuin kaupungit, että ne saa niin kuin tuhota Hamasin bunkkerit niistä kaupungeista, niin Hamas ei päästä niitä ihmisiä lähtemään sieltä kaupungeista. Vaan se haluaa käyttää niitä ihmisiä siellä kilpenä. Ja eikö se ollut Hamas jo yhden? Ja sitten oli vielä joo, kun niitä on evakuoitu bussilla niitä ihmisiä sieltä, niin Hamas oli räjäyttänyt yhden bussin ja 70 ihmistä kuoli. Että ne Suomen valtamedia oikassut tätä uutta? Ei, kun tämä oli ihan nyt vasta, oli Jerusalem uutisissa. Ei ole oikassut. Eikö ne? Päivä sitten oli jo siitä uutisia, että se oli vähän niitä. Niin oli joo. On Ylen sivuilla on. Mä olen lukenut Ylen sivuilta, niin joo. Siellä oli kyllä. Mutta niinku, nämä, mitä mä tässä nyt kerroin, niin ne on kai aika uutta. Ja nämä tuli, kun lauantai-iltana aina tulee TV7:lla tämä Jerusalem uutiset. Niin se on Pekka siellä. Sautola. Siellä jo Pekka Sautola julkaissut ja sehän tulee uusintana. Mä kuulin sen nyt tänään päivällä, kun se tulee aina uusintana se. Et nämä on varmaan aika uutta tietoa. Mutta se on kyllä Ylen uutissivuille julkaistu se tieto, että se ei ollut Israelin raketti, vaan se oli Hamasin. Joo. Tai ainakin se, oliko se ranskalaiset tutkijat, se oli niiden niin kuin tämmöinen tiedonanto, joo, mikä on julkaistu. No kuitenkin niin se on valheen valtakunta ja meidän pitää rukoilla totuuden valtakuntaa sinne Jeesuksen nimessä. Ja saako nyt Jumalan lähteä puhujata ja Israel uhri tämän laulun aikana? Tässä on tuolle ICJ:n kiitos meidän lahjasta. Joo, ICJ tässä kiittää, kun lähetimme, tässä on nyt kerätty eri tapahtumissa ja Larsmun rukoustapahtumassakin ja muualla. Niitä on vähän isompi summa, 2000 euroa, niin on mennyt
niin tähän Exodus-työhön ja tästä tuli kiitos. Mutta tämäkin uhri menee lyhentämättömänä nyt sinne Beit Hallelin seurakunnan Israel Exodus-työhön ja humanitaarityöhön. Kiitos Herra, että sinä siunaat tämä lahja. Me saamme ylistää Herra sinun nimesi. Saa Herralle laulaa, koko maa, kunniaa julistaa. Me laulamme Jerusalemin kadulla, marssimme 5 kilometriä ja lauloimme tätä Hefeenu Salomi. Kaikki ympärillä olevat 60 000 ihmistä laulut mukana tätä hebrean kielillä ja iloitsivat. Vain yksi mielenosoitusporukka oli ja se oli nämä ortodoksi juutalaiset. Mutta se oli hyvin pieni porukka. Mutta ja poliisi piti niitä aitauksessa, ettei ne pääse sieltä mitään tekemään. Mutta Herra haluaa antaa jokaisen sydämen vihan pois ja rakkauden ja rauhan tilan Jeesuksen nimessä. Kaikki saa Herralle laulaa, koko maa kunniaa julistaa. Se on väkevää. Oh,
ja ylistys ja kiitos. Seuraava laulu, meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on, halleluja. Tiedättekö, siellä Jerusalemin rajoilla ilmestyi Jeesus suomalaiselle rukoilijalle, joka rukoili ja muuttui näkymättömäksi. Kun hän näki niitä terroristeja, terroristit ei nähnyt häntä, että hän näki ne. Ja hän sai rukoilla rauhassa. Jumala voi sulkea niin kuin leijonan kidot, niin kuin Danielille. Hän voi suojella myöskin mitä vaikeimmissa tilanteissa. Jeesuksen nimessä. Meidän Jumalamme kirkkaus. Rukoillaan, että Herran kirkkaus ilmestyy niin Suomessa kuin täällä Israelissa. Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on. Meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on. Hän on voittaa kätensä, on siinä voima rajataan. Meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä täällä on. Amen. Armansa antaa, hän luosta nostaa köyhän ja kurinta rakastaa. Ei ohitse yhdenkään kurjeään. Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on. Meidän Jumalamme kirkkaus ilmestyvä tänään on. Hän ojentaa kätensä, on siinä voima rajataan. Se muiden. Romeo laulattaa sitä laulua. Mä valmistaudun saarnaamaan tästä nimestä. Jeesus nimestä. Mä en tiedä, onko se siellä, mutta ainakin kirjoissa se on 120. On yksi nimi ylitse kaikkien muiden nimien. Jeesus nimi. Kiitos Jumalalle. Vai mikä se numero? Joo. 210 tässä. Se ei tarvita. Niin. Kiitos Jeesus. Jeesus nimi on ylitse kaikkien muiden nimi.
Kiitos Jeesusta. Tässä nimessä kaikkien polvien pitää notkistua ja tunnustaa Isän Jumalan edessä, että Jeesus Kristus on Herra. Aina, että kaikki kansat kääntyvät tämän Jeesus mestarin puoleen, joka on ainut, joka on sovittanut ristillä meidän syntimme. Ja hän on ainut, joka voi pelastaa ja tuoda meille toivon ja tulevaisuuden Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Avatkaa Raamatut Johanneksen evankeliumin 16. luku, jae 33. Ja pankaa muistiinpanot kuntoon. Tämän otsikko on, maailmassa teillä on ahdistus, sanoi Jeesus. Mutta olkaa rohkeat, minä olen voittanut maailman. Ahdistuksista avaralle. Johanneksen evankeliumin luku 16, jae 33. Tämän olen puhunut teille, sanoi Jeesus, että teillä olisi minussa rauha. Jeesus antaa rauhan. Maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa rohkeat, minä olen voittanut maailman. Nyt puhumme tästä yhdestä sanasta, sana ahdistus. Ja mä näytän yhden kuvan Israelista. Kuvat puhuu enemmän kuin tuhat sanat. Tässä ollaan sillä vuorella, missä Jeesus koki ahdistusta. Tämä on aika korkea vuori Israelissa. Sieltä näkyy ihan tuonne Tiberian laakso, ja Genesaretin järvi ja kukkulat, noin Golanin kukkulatkin.
Ja siinä on aikoinaan Kaarlo Syväntö meni Israeliin 47, kun Israel itsenäistyi, ja hän meni Raamattuja jakamaan sinne. Ja se oli Jumalan suunnitelma, että hän menee ennen kuin itsenäistyy Israel, hän sai pysyvän oleskeluluvan olla lähetystyössä Israelissa. Tässä on hänen pojanpoika, Joonatan. Hän oli meillä yhtenä oppaana pari päivää, Olavin poika. Ja hän siinä kertoo tästä, mitä todennäköisemmin tämä vuori oli se autuuksien vuori, vaikka katoliset on pannut sen eri paikkaan, missä Jeesus opetti autuaita, ovat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Jumalan. Halleluja. Ja se oli meillä väkevä rukoushetki tämän puun alla. Se oli kuuma kuin mahdoton. Me oltiin tämän yhden puun alla ja osa lähti sitten kävelemään siinä vielä vähän vuorelle korkeammalle. Mutta me rukoiltiin siinä ja mulle tuli sana siinä. Sä katsot näitä ympärillä olevaa näitä pusikoita. Ne on täynnä semmoista ohdakepiikkiäistä. Tämmöisiä nyrkin kokoisia palloja, mikä on ihan täynnä piikkejä. Ja Herra sanoi mulle, että tällainen on Israelin tila. Se on niin kuollut. Siinä ei ole mitään elämää. Ja myöskin monen suomalaisen seurakunnan tila on samanlainen. Ja mikä sen on saanut aikaan? Ahdistus. Nyt mä puhun viidestä näkökulmasta sanasta ahdistus. Ja nyt voitte merkata ylös. Ahdistus. Maailmassa teillä on ahdistus. Kun Jeesus sanoi, että teillä on ahdistus, niin se on ahdistus. Sitä ei voi poistaa, se on se ahdistus. Koska ahdistus tuli jo silloin, kun syntiinlankemus oli. Ja Jumala sanoi miehelle, että otsasi hiessä, sinun pitää leipäsi syömään. On ahdistus tehdä töitä, saada elintaso. Ja sitten naiselle hän sanoi, kivulla sun pitää synnyttää lapsia. On ahdistus. Synnytystuskia ja ahdistus. Ne tuli silloin. Ja nyt katsotaan viidestä näkökulmasta, minkälaista ahdistusta meillä on. Ja yksi on, meidän omien syntien tähden tulee ahdistus aina henkilökohtaisesti ihmisille. Synnin tähden tulee ahdistus. Ja katsotaan tästä 1 Mooses 32 ja 8, kuinka Jaakobille tuli tämä ahdistus. 1 Mooses 32 ja 8. Täällä sanotaan 1 Mooses 32 ja 8. Jaakob oli siellä lähössä. Perheineen ja eläimineen ja kaikkineen, ja hänelle tultiin kertomaan, että nyt Esau on tulossa sotajoukon kanssa tuhoamaan sut, kostamaan sen, koska sä oot pettänyt Esauta, veljeä. Niin jae 8 sanoo, silloin Jaakob pelästyi kovin, hänet valtasi ahdistus. Hän joutui kohtaamaan sen synnin, että hän petti veljeä. Hän joutui kohtaamaan, tuli ahdistus. Eli synnin tähden meille tulee kaikille ahdistus. Ja se on toisaalta hyvä, että tulee ahdistus synnin tähden. Ei muuten osaa tehdä parannusta. Silloin kun tulee ahdistus, niin kuin pohjalaiset sanoivat, että suuren härän ajamana tulin ristin juuri. Ne tuli Herran luokse. Kun hätä oli ahdistus, kova ahdistus. Ne tuli Herran luokse. Kun mäkin olin 13-vuotiaana synnin tunnossa. Hirveä ahdistus on, että jos Jeesus nyt tulee, varmasti en pääse mukaan. Olen sen verran tehnyt kulttuusia. Pitää parannusta. Ja ei tullut rauha ennen kuin tein parannuksen ja pyysin anteeksi mummoltakin ja vanhemmilta. Ja se tuli se ahdistus, synnin takia ahdistus. Ja Jaakobilla oli kova paikka tämä ahdistus, että hän koko yön siellä painiskeli Jumalan kanssa ja ennen kuin hän nöyrtyi, hän oli itsepäinen, niin kuin me suomalaisetkin olemme. Itsepäinen ja kovapäinen ja oli vaikea tilanne. Ja hän siellä kävi painia ja hän
Sano, en päästä sinua ennen kuin siunaat minua, mutta Herra ei alkanut siunaamaan ennen kuin hän nöyrtyi. Pitää nöyrtyä. Synnistä pitää nöyrtyä, tehdä parannus. Ja sitten kun sitten Jumalan piti vähän kopauttaa häntä lonkkaluuhun. Ja välillä Jumala pitää niin kuin antaa vielä lisää löylyä meidän ahdistukseen, että me oikeasti nöyryttäisiin syvästi ja tehdä parannukset. Niin sitten Jaakob nöyrtyi ja kääntyi Herran puoleen. Ja silloinhan tämä tilanne laukesi kokonaan, että Esau ei enää tullutkaan sotajoukkojen kanssa, vaan he syleilivät ja itkivät siellä toistensa kaulassa. Ja tuli sovinto ja parannus ja anteeksi antamus. Kiitos Jumalalle. Ja tätä tarvii nyt Israel, tätä tarvii Suomi, tätä tarvii kaikki kansa. Tämä on niin yksilötasolla näin. Mutta sitten toinen asia, mikä aiheuttaa ahdistusta, on kansakuntien synnit. Koko kansakunnalle voi tulla ahdistus, niin kuin nyt palestinalaisilla on tullut. Synnin takia on tullut ahdistus koko kansalle, koska kansanjohtajat on murhamiehiä. Ja myöskin Israelilla on tullut ahdistus sen takia, että ne ei ole kansana vielä kääntynyt Jeesuksen Messiaan puoleen. Ja katsotaan tähän Roomalaiskirja 2:9. Se kansakuntien puolesta nyt on Jumala laskenut sydämelle rukoilla kansakuntien puolesta, sillä heillä on ahdistus. Roomalaiskirja 2:8. Mutta niiden osaksi, jotka ovat itsekkäitä, eivätkä tottele totuutta, vaan vääryyttä, tulee viha ja kiivastus, tuska ja ahdistus jokaisen ihmisen sielulle, joka tekee pahaa. Ensin juutalaisen, sitten myös kreikkalaisen. Kun Raamattu sanoo kreikkalaisen, niin se tarkoittaa kaikkia pakanakansoja. Kaikkien pakanakansojen kohdalle tulee ahdinko. Ja nyt on nämä kansojen syntien mitta alkaa olla täyttymässä ja sen takia on ahdistus syventynyt syventymistään. Ja sen takia sodat tulevat lisääntymään. Tämä ei ole vain tämmöinen pikkusota. Tämä tulee eskaloitumaan ja laajenemaan. Ahdistus tulee lisääntymään. Raamattu sanoo, on ahdistus ja tuska kansoilla, kun meriaallot pauhaavat. Ja nyt me elämme tämmöisessä maailman ajassa, missä ahdistukset lisääntyvät kaiken aikaa. Yksilöillä ja kansoilla. Ja katsotaan vielä Jesaja 63:9. Miten Jumala reagoi näihin ahdistuksiin, kansojen ahdistukseen? Jesaja 63:9. Kaikissa heidän ahdistuksissaan oli hänelläkin ahdistus. Eli Jumalalla on ahdistus, kun kansat kokee ahdistusta. Jumala on se suurin, joka kärsii, koska Jeesus hankki pelastukseen ja vapauden ahdistuksesta, mutta ihmisille ei ole kelvannut se. Se on hirveä ahdistus. Se on sama niin kuin emäntä panisi niin kutsut ja 100 ihmistä kutsuttu. Ja kukaan ei tule kutsulle. Ja pidot on ja ruuat on pöydässä. Eikä kukaan tule. Arvaa, onko ahdistus. Jumalalla on tämmöinen ahdistus kansoista. Hän on järjestänyt pidot, mutta kellekään ei kelpaa. Ja sitten sanotaan, hänen lähettämänsä enkeli. Täällä alla sanoo, että se on kasvojen enkeli. Tiedätkö, Jumalalla on sellaisia enkeleitä, jotka katselee Jumalan kasvoja koko ajan. Ja ne on sellaisia enkeleitä, joilla on se Jumalan kirkkaus, kun he tulee tänne maan päälle. Ne loistaa kirkkautta. Hänen kasvojensa enkeli pelasti heidät rakkaudessaan ja sävyisyydessään. Hän lunasti heidät vapaiksi. Hän nosti ja kantoi heitä kaikkina muinaisina päivinä, mutta he niskuroivat ja tekivät murheelliseksi hänen pyhän henkensä. Niin hän muutti muuttui heidän vihollisekseen, ja hän itse soti heitä vastaan. Eli kansojen ahdistus on kova paikka Jumalalle, mutta hän joutuu itse antamaan kuritusta kansoille, laittamaan eri viholliskansat kurittamaan hänen kansansa Israelia. Tätä on tapahtunut kymmeniä, satoja kertoja Raamatun historiassa. Viholliskansat
on pantu niin kuin Jumala käyttää niitä, että Israel kääntyisi Jumalan puolelle. Ja nyt tässä ei ajatella vain Israelia, vaan myöskin näitä pakana kansoja. Ja sitten vielä sivu käännetään tässä Jesaja 65 ja 1-2. Niin Herra sanoo, minä olen suonut niiden etsiä minua, jotka eivät minua kyselleet. Ja minä olen suonut niiden löytää minut, jotka eivät minua etsineet. Kansalle, jota ei ole otettu minun nimiini, minä olen sanonut, tässä minä olen, tässä minä olen. Jumala sanoo, tässä minä olen, etsikää minua. Kaiket päivät olen ojentanut käsiäni uppiniskaista kansaa kohti, joka vaeltaa omien ajatustensa mukaan. Tietä, mikä ei ole hyvä. Eikö tämä sovi aika hyvin Suomen kansalle? Tämä tilanne. Se vaeltaa oman ajatuksen mukaan tietä, joka ei ole hyvä. Ja Jumala ojentaa kättä profeettojen, rukoilijoiden, seurakunnan ja Jumalan sanan kautta. Tässä minä olen. Kääntykää Herran puoleen. Jatketaan rukousta Suomen ja Israelin ja kansojen puolesta. Että ne kääntyisi Jumalan puoleen. Kun Herra sanoo, tässä minä olen. Että ne pääsis kansojen ahdistuksesta. Vain Jeesus voi antaa vapauden, että kansat pääsevät vapaaksi synnin ahdistuksesta. Jeesuksen nimessä. Eli oma synti on yksi kansakunnan synti, tuo ahdistusta koko kansalle. Ja siinä kärsii myöskin ne, jotka ei ole synnissä mukana. Eli kristityt ja Jumalan omat kärsii myös silloin, kun kansakunta on synnin tiellä ja tuo pahoinvointia koko kansaan. No niin, sitten kolmas näkökulma ahdistukseen on, kun meidän ympärillä on paha maailma ja paha vihollinen on meidän ympärillämme, se on tosiasia. Me ei saada sitä pois yhtäkkiä, niin kuin Jumalan ajallaan laittaa pois, mutta nyt se on, niin miten meidän tulee reagoida tähän tilanteeseen? Siinä on monta vaihtoehtoa. Monet ihmiset on nyt tämän ahdistuksen aikana mennyt pelon valtaan. Se ei ole oikea reaktio. Sellainen pelko, joka ei ole Jumalan pelkoa, se ei ole Jumalasta, vaan se tuo meille lisäahdistusta. Pelko tuo lisäahdistusta. Mutta miten meidän tulisi reagoida nyt tässä ahdistuksen aikana, niin luetaanpa Raamatusta, täytyy löytyy vastaus. Ja se on psalmi 59. Voitte lukea tämän koko psalminkin, tämä on rukous vihollisen vuoksi, koska vihollinen on meidän ympärillä. Mutta jakeessa 17 ja 18 sanotaan vastaus, miten meidän tulisi uskovina reagoida ahdistuksen aikana elämiseen. Miten me voimme elää? Jae 17. Tämä on Daavidin laulu. Daavid oli 13 vuotta ahdistuksessa, kun Saul lähetti miehiä vartioimaan häntä ja tappamaan häntä. Hän 13 vuotta pakeni. Hänet oli 17-vuotiaana voideltu kuninkaaksi, mutta 13 vuoteen hän ei päässyt kuninkaaksi, koska Sauli ahdisti häntä. Hän oli tämmöinen ahdistus. Niin mitä hän tässä ahdistuksen aikana, hän sanoi jakessa 17, mutta minä laulan sinun voimastasi, riemuitsen aamuisin sinun armostasi, sillä sinä olet minun linnani ja pakopaikkani, kun minulla on ahdistus. Halleluja. Jumala minun voimani, sinulle minä tahdon laulaa ylistystä, sillä sinä olet linnani, minun armollinen Jumalani. Eli miten reagoimme ahdistukseen? Laulamalla ylistyslauluja. Halleluja. Karkeloimalla Jumalan edessä ja riemuitse Herrassa ja hänen armostaan ja voimastaan. Ja tämä on kuule lääke tähän ahdistukseen. Se kuule ahdistus lähti. Eli se, emme niinku ylireagoida, että me ollaan nyt jotain superihmisiä, vaan me katsomme Jeesukseen. Katse Jeesukseen. Se on hyvä se Simo jo laulu, että mulla on jalat mullassa maailman, mutta miten se menee, että katseellani taivasta tähyy. Otetaanpa se Robe ohjelma seuraavaksi. Niin että meillä on jalat maassa, mutta katse taivasta kohti. Ja silloin, kun me näemme Jeesuksen hengessä ja
totuudessa ja kirkkaudessa, silloin me alamme ylistää ja palvoa häntä ja tulee rauha lisääntyy ja ahdistus lähtee ja tulee ilo ja rauha ja ihmiset ihmettelee, miten sä voit olla tommonen rauha, vaikka näin kovat pelot on maailmassa. Ja sit sä voit kertoa heille Jeesuksesta. Halleluja, että Jeesus on ykkönen. Kiitos Jumalalle. Saakoon tämä ahdistuksen aika, mikä nyt on. Jotkut on sanonut, että 7.10. se oli se päivä, kun me olimme Tel Avivin lentokentän pommisuojassa rukoilemassa ja lähdössä Suomeen. Emmekä päässeet, kun sota alkoi, kunnes rukoiltiin 3-4 tuntia. Niin joidenkin mielestä nyt on alkanut jo suuri ahdistus. Mutta onko se alkanut? En ole ihan varma. Mutta jonkinlainen ahdistus ainakin on alkanut kansoilla. Gaasassa on hirveä ahdistus. Israelin on ahdistus. Ukrainassa on ahdistus. Siellä, missä vainotaan uskovia, siellä on hirveä ahdistus. Ahdistus on siellä ja täällä, mutta onko se vielä se maailmanlaajuinen suuri ahdistus? Niin voi olla, että se vaatii vielä hetken. Mutta Jumala yksin tietää. Mutta ahdistukseen reagoiminen ja oppiminen elämään niin, että ahdistus ei saa sua musertaa, niin siihen me tarvitaan Jumalan armoa ja viisautta. Ja toimia oikealla tavalla, ylistää Herraa ja katsoa häneen, joka on voittanut pahan vallan. Mutta minun voimani on sinussa, Herra. Halleluja. Ja silloin mulla tuli ainakin siellä lentokentällä, me luettiin psalmi 83 ja rukoiltiin ja keskusteltiin siellä koko porukka, melkein 100 ihmistä, meitä oli suomalaisia. Niin tuli kaikille semmoinen rauha, että me selvitään tästä, me selvitään. Jotkut ajattelivat, että jos pommi tulee, me kuollaan nyt tänne. Kuollaan ja mun elämä loppuu tähän. Mulla ei tullut kertaakaan sellaista ajatusta, että mä nyt kuollaan. Ja mulla oli koko ajan rauha, ja sitten kun juteltiin ja rukoiltiin ja luettiin sanaa, niin rauha vaan vahvistui. Me selvitään. Me päästään. Katse Jeesukseen ahdingon aikana, niin rauha lisääntyy ja me selviämme Jeesuksen nimessä. Sitten neljäs näkökulma ahdistuksesta on se, että ahdistus on myöskin meidän kasvattaja. Se on meidän kasvattaja. Mitä sanoo Roomalaiskirja 5.3? Ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä. Jos sulla ei ole tarpeeksi kärsivällisyyttä, rukoile ahdistusta. Niin ahdistuksessa kärsivällisyys lisääntyy. Kiitos Jumala. Ja ei sitä välttämättä tarvitse rukoilla, ne tulee niin kuin Manulle illallinen. Ressikin tulee. Joo. Roomalaiskirje 5.3. Emme ainoastaan siitä, vaan me kerskaamme myös ahdistuksista. Ajattele, Paavali kerskas ahdistuksista. Tietään, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä. Halleluja. Ja mitä kärsivällisyys saa aikaa? Koetuksen kestämistä. Koetuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämimme pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Halleluja. Jos katsot Paavalin elämää, se oli täynnä ahdistusta ja koetusta. Ja niissä koetuksissa kasvoi kärsivällisyys tällä hätäisellä uskonnollisella terroristilla, Saulus Tarsulaisen. Hänestä tuli apostoli Paavali. Tässä koetuksissa, ahdistuksissa kärsivällisyys kasvoi. Niin, että kun hän oli kuninkaiden, keisarien ja päättäjien edessä, niin hän oli kärsivällinen. Hän ei hermostunut pätkääkään, kun luette apostolien tekoja. Ja hän oli siellä lujana ja kertoi totuuden sanoja. Eli jos meillä on vain niin kuin helppoa aikaa, niin meidän ei tarvitse luottaa Jumalaan. Ja silloin meidän Jumalan suhde tulee ohueksi. Mutta näissä ahdistuksissa meidän Jumalan suhde vahvenee. Se vahvenee, koska silloin pitää luottaa Jumalaan. Ja sitten tähän voisi lisätä vielä tämän näkökohdan, mikä
missä on, mikä on sanottu täällä Vilppiläiskirjeessä, 3. luku ja jae 10. Haluan tuntea Kristuksen hänen ylösnousuksensa voiman ja hänen kärsimystensä osallisuuden ja tulla hänen kaltaisekseen samastumalla hänen kuolemaansa. Nyt Kristus kärsi meidän syntiemme tähden, hän oli kärsimyksen kanssa tekemisissä. Nyt tässä Pauli sanoo, menikö jatkamme tätä Kristuksen kärsimystietä, joka päätyy ylösnousemukseen. Eli uskovalla tulee myös kärsimystä. Ja tähän vahvistuu myöskin tämä Kolossalaiskirjan kohta 1 ja 2, 4. Että nyt iloitsen kärsiessäni teidän hyväksenne. Ja mitä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista? Sen minä täytän lihassani hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. Eli Kristuksen ahdistuksessa. Hän iloitsee, Paavali sanoi, hän iloitsee kärsiessään teidän hyväksenne, Kolossan seurakunnan hyväksi. Ja mitä vielä puuttuu Kristuksen ahdistuksista, sen minä täytän lihassani, hänen ruumiinsa hyväksi, joka on seurakunta. Eli kärsimys on seurakunnan hyväksi. Ja onko tämä syy siihen, että marttyyriseurakunnat kokee syvemmin Kristuksen voiman ja läsnäolon ja herätyksen kuin semmoiset seurakunnat, jotka elää pumpulissa ja vähän semmoista pinnallista Kristuselämää. Ja tämä on yksi teema, josta liian vähän puhutaan, tätä Kristuksen kärsimyksen ja ahdistuksen kantamista. Se on elävän seurakunnan yksi tehtävä, kantaa tätä kärsimystä. Ja sitä on nyt hirveän paljon tässä vainotuissa seurakunnissa. Ne kantaa tätä Kristuksen tuskaa ja kärsimystä. Ja he saa elämän kruunun ja marttyyrien kruunun ja sillä tavalla. Ja sitten vielä tämä hebrealaiskirja 2.10 sanoo, että hebrealaiskirja 2.10, hänen, jonka tähden kaikki on ja jonka kautta kaikki on, sopii saattaessaan paljon lapsia kirkkauteen tehdä kärsimysten kautta heidän pelastuksen päämies täydelliseksi. Kuka on pelastuksen päämies? Se on Jeesus. Ja hänkin joutui kärsimyksien kautta. Hänelle laitettiin jotain, että hän olisi täydellinen. Hän oli täydellinen Jumala, mutta häneltä puuttui nämä kärsimykset. Hänen piti tulla ihmiseksi kärsimään tänne ihmisten keskelle. Ja hän välillä sanoi, että kuinka kauan mun pitää kärsiä teitä epäuskosi. Ja teitä pönttöpäitä, kun ette usko. Hän kärsi. Se oli koko se elämä oli kärsimystä, ahdistusta. Hän kävi kaikki ahdistukset ja kärsimykset läpi. Mitä meidänkin tulee käydä jotakin läpi. Ja sitten sanotaan, että hän tuli täydelliseksi näiden kärsimyksien kautta. Ja tämä on nyt lopun ajan seurakunnan niin kuin tämä tehtävä, kantaa näitä ahdistuksia kärsimyksiä ja Jumalan kanssa. Ei kukaan omalla voimalla niitä voi viedä läpi. Me tarvitaan siihen Jumalan apu Jeesuksen nimessä. Katsotaan sitten vielä lopuksi tämä 5. näkökulma kärsimykseen. Ja se on täällä viimeisessä Raamatun kirjassa. Ilmestyskirja 7 ja 13 ja 14. Ilmestyskirja 7, 13 ja 14. Kun apostoli Johannes on siellä taivaassa ja siellä sitten esitellään hänelle suurta valkopukuista joukkoa, joka oli juuri tullut sinne taivaaseen. Tämä on Jeesuksen toisessa tulemuksessa, kun suuri valkopukuinen joukko on taivaassa. 7. luku 9:17. Voitte lukea tämä, minkälainen joukko se on, kun ollaan kerran taivaassa. Jakeessa 13. Siellä on 24 vanhinta, niin yksi vanhemmista alkoi puhua ja kysyi Johannekselta, keitä nuo pitkiin valkeisiin vaatteisiin pukeutuneet ovat ja mistä he ovat tulleet? Keitä he ovat? Pane itsesi sinne, sinä olet siellä mukana, valkossa puvussa.
Minä vastasin hänelle, Herra, sinä sen tiedät. Hän sanoi minulle, nämä ovat ne, jotka tulevat siitä suuresta ahdistuksesta. He ovat pesseet vaatteensa ja valkaisseet ne karitsan veressä. He tulevat suuresta ahdistuksesta. Ja Jeesus sanoi Matteuksen evankeliumissa, tämä on niin suuri ahdistus, että ei koskaan ollut eikä koskaan tule olemaan, eikä yksikään liha pelastuisi, jos ei sitä päiviä lyhennettäisi. Tämä on suuri ahdistus. Ja tästä pelastuu vain karitsan veren kautta. Ja sitten vielä toinen asia, todistuksen sanan kautta. Se sanotaan täällä ilmestyskirja 12 ja 11. He ovat voittaneet hänet karitsan veren ja todistuksen sanan kautta. Eivätkö ole rakastaneet henkeään, vaan ovat olleet alttiit kuolemaan asti. Tämä on sellainen todistus, mikä on pätevämpi kuin sun sanat. Se on sun elämän todistus, että täällä on Jeesus. Ja hän tekee nämä teot, että mä kestän ahdistukset ja annan kaiken Herralle. Karitsan veri puhdistaa, mutta sitten Herran teot tulee uskon kautta, uskon teot. Ja ne todistaa siitä, että Jeesus elää. Ja Jeesus on sun Herra ja mestari. Ja sillä tavalla me voitamme nämä ahdistukset, mitä tulee olemaan tässä suuressa ahdistuksessa. Mä uskon, että me ollaan tämä suuren ahdistuksen puoliväliin asti ja siinä pilvissä Jeesus tulee tempaa omansa taivaaseen. Ja sitten alkaa vihan aika. 3,5 vuotta. Vihan aika. Joka on niin hirveä, että me ei kestetä siitä. Siksi Jeesus ottaa meidät taivaassa. Mutta siinäkin aikana Jumala antaa nämä 144 000 juutalaista kaikista eri kansanheimosta saarnaamaan evankeliumi. Ja myöskin enkelit on siellä apuna. Ja sinäkin vihan aikana pelastuu ihmisiä. Marttyyri kuoleman kautta. Se on hirvittävä aika. Se on vihan aika. Jos se annetaan, Jumala antaa hetkeksi täydet valtuudet saatanalle toimia. Ja sehän toimii. Tuhoaa, varastaa, tappaa ja hävittää kaikki. Mutta onneksi sitten Jeesus sanoi, nyt riittää. Laitetaan vihollinen 1000 vuodeksi. Tuli järveen. Ja sen jälkeen sitten vähäksi aikaa vapaaksi, mutta sitten kirjoitetaan aina iankaikkisesti Tulijärvessä. Ja tämä suuren ahdistuksen aikana, tänä aikana tapahtuu yliluonnollisia Jumalan herätyksiä ja ihmeitä. Ja siihen Herra valmistaa meitä. Jos pienet ahdistukset meitä kouluttaa siihen, niin otetaan se koulutus vastaan, että kestetään suuret ahdistukset Jumalan avulla. Mutta suuria asioita tulee tapahtumaan. Nämä kaikki, mitä me teemme, näitä kokouksia ja konferensseja, tähtää siihen, että pyhät olisi valmiina, voittaisi sieluja Herralle ja olisi täynnä henkeä. Ja sitten lähdetään ihan kaikki sen elämään. Mutta tämä ahdistuksen aikana, niin rohkaiskaa toisiaan. Jeesus sanoi tässä, minkä me luimme tämän Johannes 16.3.3, että mitäs Jeesus sanokaa täällä. Tämän olen puhunut teille, että teillä olisi minussa rauha. Täällä kantako pelon valtaa, vaan olkoon rauha. Ja maailmassa teillä on ahdistus, mutta olkaa rohkea. Tässä sana rohkea on hengen antama rohkeus. Ei semmoinen, että mä oon vähän rohkeampi ja toinen on vähän vähemmän rohkea. Vaan tässä on yliluonnollinen sana, rohkeus. Olla pyhän hengen rohkeus. Niin kuin apostolien teossa niillä opetuslapsilla, kun he rukoili, kun heitä pantiin vankilaan, että anna palvelijasi kaikella rohkeudella julistaa sinun sanasta. Niin se rohkeus tulee hengeltä, pyhältä hengeltä. Ja silloin meillä on jumalallinen rohkeus. Se suomalainen esirukoilija, jonka Herra lähetti Helsingistä Israelin rajat rukoilemaan, hänellä oli tämmöinen yliluonnollinen hengen rohkeus. Siksi hän uskalsi jäädä sinne, kun me lähdettiin. Sanoi, että hänellä on tehtävä Jumalalta. Hän tekee sen. Hän luottaa Jumalalta. Ja hän teki sen. Kyllä oli ahdistusta. Ei ollut helppoa.
mutta hän pääsi tekemään sen. Kun Jumala antaa tehtävän, se ei ole aina helppo. Mutta jos Jumala on siinä mukana, niin silloin me selviämme. Halleluja. Tarvitaan tämä pyhän hengen rohkeus. Totella Jumala. Olla hänen kanssa samaa mieltä. Ja sitten Jeesus sanoo tämän sanan, hänen nimensä. Minä olen. Minä olen. On hänen nime. Ja sitten tulee tämä väkevä sana. Voittanut. Kenet? Koko maailman. Halleluja. Tämä maailma on annettu vihollisen ruhtina, saatanan haltuun. Ja siksi se myllertää ja täällä on ahdistus sen takia, koska saatana on tämän maailman Jumala. He palvoo tämän maailman Jumalaa ja kaikki nämä uskonnotkin palvoo perkele. Kaikki islamin alla, se on perkele. Ei se ole mitään tekemistä elävän Jumalan kanssa. Ja kun tavattiin tämä kaveri, joka sanoi, että hänellä on tämä jälleen syntyminen. Sekin on täysin perkeleen valhe. Ei ole mitään jälleen syntymistä. Uudesti syntyminen, sitä me tarvitaan. Uudesti syntyminen hengestä ja totuudesta, Jumalan lapseuteen. Kaikki nämä pakanauskonnot, niin ne on paholaisen juttuja, jotta ihmiset ei etsisi elävää Jumalaa. Ne on esteitä, laitettu esteitä. Ne pitää nähdä vihollisen esteinä ja kaataa ne nurin. Jeesuksen nimessä mennä julistamaan Jeesuksen voiton evankeliin. Minä olen voittanut maailman. Halleluja. Ja sen takia mekin voitamme Jeesuksen avulla. Ei mitenkään muuta, mutta Herran avulla me voitamme maailman ja ahdistukset ja vihollisen vallat. Vain Jeesuksen avulla. Ja nyt tätä voittoa meidän pitää saada kokea. Kokea jo näissä pienemmissä ahdistuksissa ja taisteluissa. Ja sitä on koettu, eikö vaan Mikko ja Aino on kokeneet sitä. Joo, ja muutkin vähän kokeneet. Halleluja. Joo, ja ei ole ollut helppoa aina ne ahdistuksen taistelut, missä on käyty rukoustaisteluun. Mutta kun on kokenut voittoja, niin se rohkaisee. Ja rohkaiskaa näillä sanoilla, mitä itse olette kokenut, todistakaa todistuksen voiton kautta, miten se oli ilmestyskirjassa. Jeesuksen veren kautta ja todistuksen sanan kautta. Me voitamme Jeesuksen nimessä. Ja sitten on tämä mielenkiintoinen Jeesuksen ylimmäispapillinen puhe, kolme osaa. Ja mä pidän sitten kolme saarna. Se on sitten seuraavana pyhä. Nyt tähän päätämme kohta tähän. Mutta kertaan vielä tämän, että maailmassa meillä on ahdistus. Mutta olkaa turvallisella mielellä, rohkealla mielellä, minä olen voittanut maailman. Ja jos sulle tulee tämmöinen henkilökohtainen ahdistus, tai semmoinen ahdistus, että susta valhetelle puhutaan pahaa, niin miten sun pitää reagoida sellaisiin ihmisiin? Jeesus sanoi täällä Matteus 7, hän sanoi, iloitkaa. Kun sinusta puhutaan valhetta, iloitkaa, että teidän nimenne on kirjoitettuna taivaissa. Iloitkaa. Apostolit iloitsivat, kun heitä pantiin vankilaan ja puhuttiin pahaa ja valheteltiin. Niin he iloitsivat. Jeesus sanoi, autuaita olette te. Matteus 5.11. Autuaita te olette, eli yli onnellisia olette, kun ihmiset minun tähteni, Jeesuksen tähden. Jos olet itse töpännyt jotakin ja sun, niin sitten täytyy tehdä parannus. Mutta jos Jeesuksen nimen tähden solvaavat ja vainoavat teitä, valehdellen puhuvat teistä kaikki näistä pahaa, iloitkaa ja riemuitkaa, sillä teidän palkkanne on suuri taivaassa. Samoinhan sanottiin, vainottiin profeettoja, jotka olivat ennen teitä. Iloitkaa ja riemuitkaa. Tähän tarvitaan pyhä henki. Ei sitä muuten pysty iloitsemaan. Pyhä henki. Siunata vainoja. Rukoilla vainoja. Halleluja. Iloitsen siitä Israel Pohtarin pojasta, joka tekee työtä arabien kanssa. Ja niitä on arabeja tullut uskoon. Ja arabi pastorin kanssa he olivat rinnakkain siellä puutarhan haudalla. Siunasivat ehtoollisen ja koko sen väen, mikä oli siellä monta tuhatta ihmistä. Niin Jeesus antaa sen rauhan, että sä voit siunata ja rukoilla vainojen puolesta ja antaa anteeksi. Siihen tarvitaan Jeesuksen rauha ja rakkaus ja pyhä henki Jeesuksen nimessä. Mutta saako Herra rohkaista meitä
antaa meille voiman ahdistuksessa. Ja se on yksi seurakunnan tehtävä myöskin rohkaista toisiamme. Ne oli ahdistuksessa myös alkuseurakunta. Heitä vainottiin. He oli ahdistuksessa. He oli niin kova ahdistus, että he joutuivat pakenemaan ympäri vähän Aasiaa. Apostolit jäi vain Jerusalemiin. Ahdistus oli kova. Mutta he kestivät, he rohkaisivat toisiaan. He rohkaisivat. Meidänkin lopun ajassa tulee rohkaista toisiamme ja julistaa, että Jeesus on Herra. Halleluja. Hän ei jätä seurakuntaansa tyhjin käsi, vaan hän antaa voiman. Ja rukoillaan tämän tulevan konferenssin puolesta. Tänne tulee vähän kaikista seurakunnista, kirkkokunnista ihmisiä etsimään Herraa ja etsimään sitä tulta. Ja rukoillaan, että Jumalan hengen tulet oikein syttyy ja siellä kaadetaan pyhän hengen voimaa, niin että ihmiset syttyy Jumalan tulesta. Halleluja. Noustaan ylös ja rukoillaan. Halleluja. Sinä siellä Facebookin ääressä, niin rukoile ja käänny Herran puoleen. Jos sulla on henkilökohtaisia ahdistuksia, niin anna ne Jeesukselle. Tee parannus ja käänny Herran puoleen. Ja siunaa niitä, jotka sinua vainoavat. Siunaa, äläkä kiroa. Älä kosta pahaa pahalla, vaan siunaa ja anna anteeksi. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, sinä tulit tuomaan meille rohkeuden ja voiman ja vapauden synnistä. Kiitos, että Karitsan veri vielä puhdistaa kaikesta synnistä Herran nimessä. Ja me saamme kokea Jumalan voiman ja rohkeuden lähteä julistamaan Herran suuria tekoja. Kiitos, että annat todistuksia siitä, miten Jeesus on auttanut. Miten Jeesus on auttanut mua yli ahdistuksen ja koetuksen Jeesuksen nimessä. Todistakaa niistä toisillenne. Ja kertokaa Jumalan suurista tekoista. Kiitos Jeesus. Tämä maailma tarvitsee rohkaisua. Myös maailman ihmiset tarvitsee rohkaisua. Niin että on olemassa toivo. On olemassa Jumalassa toivo. Vaikka olisi kuinka kova ahdistus. Jeesuksessa meillä on aina toivo ja tulevaisuus. Kiitos Herran, saamme julistaa toivon sanomaa, uskon sanomaa ja rohkeasti rakkauden sanomaa. Kiitos Jeesus, halleluja, että sinä autat meitä tässä ahdistuksen aikassa, jossa me olemme lopun ajan ahdistuksessa. Mutta Herra, sinä et jätä seurakuntaasi tyhjiin, sinä et jätä meitä yksin, vaan sinä olet seurakunnan pää, sinä olet seurakunnan lunastaja, veriylkä, joka olet ostanut meidät omalla verellään tämän maailman synneistä ja vihosen vallasta. Kiitos Jeesus, että saamme osallistua nyt tähän ehtoolliseen, joka puhuu meille tästä Jeesuksen sovintotyöstä ja siitä verenvoimasta. Kiitos Jeesus, halleluja, kiitos Jeesus verenvoimasta Jeesuksen nimessä. Ja tule Mikko tänne rukoilla tämän ehtoollis. Jeesus asetti ehtoollisen täällä evankeliumissa, kerrotaan kun he olivat siellä koolla. Halleluja. Niin luetaanpas täältä Matteuksen evankeliumista Jeesuksen nimessä. Tästä näin tuonne 30. Kun Jeesus asetti ehtoollisen, he olivat siellä ennen Jeesuksen ristiinnaulitsemista ja kärsimystä koolla. Ja katsotaan nyt Jeesukseen, joka hengen silmillä voidaan katsoa, kuinka Jeesus, kärsivä vapahtaja, kärsi meidän puolestamme, että meillä olisi elämä. Halleluja, ole hyvä. Heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Sitten hän otti maljan, kiitti Jumalaa, antoi heille ja sanoi, juokaa tästä kaikki te kaikki. Tämä on minun vereni, liiton veri, joka vuodatetaan monien edestä syntien anteeksi antamiseksi. Minä sanon teille, tästä edes en juo viinipuun antia, ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne. Halleluja. Isäni valtakunnassa. Laulettuaan kiitosvirren lähtivät Öljymäelle. Halleluja. Kiitos Jeesus. Siunataan tämä Kristuksen ruumiin osallisuus. Jeesuksen veren osallisuus. Ole hyvä. Herra, me kiitämme todellakin tästä
ehtoollistilaisuudessa, kiitos, minkä sinä olet säätänyt, Herra. Ja vielä tänä päivänäkin, Herra, osaamme olla tässä ehtoollistilaisuudessa. Herra, me kiitämme valtaisesta työstä, minkä sinä olet tehnyt. Vapaaehtoisesti, rakkaudessasi, Herra, meidän edestämme, meidän puolestamme. Herra, sinä sovittamalla olet sovittanut meidän sairautemme, meidän syntimme, suuret syntimme, pienet syntimme. Herra, sinä olet sovittanut kaikki meidän edestämme ristin puulla. Herra, sinä annoit veresi, kalliin veresi meidän edestämme. Herra, me oikein kiittämällä kiitämme tästä työstäsi meitä kohtaan, minkä sinä olet osoittanut kaikkia meitä kohtaan, jotka käännymme sinun puoleesi, Herra, näillä alueilla. Kiitos anteeksiantamuksestasi, kiitos Herra terveydestäsi, Herra, meitä kohtaan. Kiitos rakkauden hyvyydestäsi, valtaisesta rakkaudestasi, Herra, meitä kohtaan. Kiitos Jeesus, sinä aterian jälkeen otit maljan. Sano, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te juotte, tehkää se minun muistukseni. Herra, kiitos, että saamme nyt muistella ja katsoa hengen silmillä sitä hetkeä, Jeesus, kun sinä, Herra, otit sen askeleen, mikä isä oli sinulle antanut, sovittaa koko maailman synnit. Ja sinä olit valmis, suostuit tähän hirvittävään kärsimykseen, ruoskimiseen, ristiin naulitsemiseen ja kuolemaan meidän tähtemme. Kiitos Jeesus, että sinä et jäänyt hautaan tyhjä, vaan Herra, sinä nousit kolmantena päivänä ylös kuolleista. Se henki, joka sinä olet meille antanut, pyhä henki, sama pyhä henki herätti Jeesuksen haudasta ja hän elää aina ja iankaikkisesti. Kiitos, että sama Herran henki nosti Jeesuksen myöskin kirkkauteen Isän Jumalan oikealla puolelle. Herra, sieltä sinä hallitset koko maailman kaikkeutta yhdessä Isän kanssa. Ja pyhä henki antaa elämän kaikkeen. Kiitos Jeesus, että me saamme olla Isän lapsia. Halleluja, Jeesuksen verellä pestyjä. Kiitos, että puhdista meidät kaikesta vääryydestä, synnistä. Ja anna anteeksi meidän syntimme. Ja anna Herra sinun voimasi. Niin, että me voimme siunata niitä, jotka meistä puhuu parjaten pahaa, Herra. Kiitos, saamme siunata ja antaa anteeksi sydämestä kaikille. Jos on loukkaantumisia tai paha puhumista, niin anna anteeksi. Päätä antaa anteeksi niille, jotka eivät sinulle anna anteeksi. Ja siunaa heitä Jeesuksen nimessä. Ja Herra haluaa, että me elämme anteeksi antamuksessa ja Jumalan rakkaudessa ja rauhassa. Kiitos, että Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta synnistä. Siunaa kaikki, jotka osallistuu tähän Herran pöytään. Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Istukaa, olkaa hyvä. Tässä on ehtoollisleipä ja se kipos on gluteeniton ehtoollisleipä. Täällä on ehtoollisviini, alkoholiton ehtoollisviini kaikille. Jeesuksen nimessä. Sitten lauletaan tässä Romeo. Veri Jeesuksen. Ja sinä, ystävä, siellä Facebookissa, jos olet uskossa ja uudesti syntynyt, haluat Jeesusta seurata, niin ota leipäpala ja mehu ja osallistu tähän Kristuksen ruumiin osallisuuteen. Herra, siunatkoon sinua Jeesuksen nimessä. Amen. Siunausta. Jeesus, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus.